No morjesta vaan teille kaikille, tervetuloa jälleen Yogi's Cast Complete Minecraft serverin pariin. Kuten ehkä huomaatte, niin mulla on tässä ilmestynyt tällainen puinen vale seinä tai vale ovi pikemminkin. Mä tuossa kuvasin, nopea kävin testaamassa, että onko tollainen vaikea tehdä. Ja vastaus on ei, eli siis mä en oo mitään muuta tehnyt, mutta mä käysin hakemassa niinkö... Mä siis tällaista camouflage-pästiä tein tässä viime videon jälkeen. Tää oli aika yksinkertainen loppujen lopuksi, mä päkkiä näytän mitä se vaatii. Camouflage-paste. Oho, hyvin, mä osaan erittäin hyvin kirjoittaa. Paste, näin. Eli siis tosiaan, silloin kun mä lopetin viime videon, niin mä siinä välissä kävin tämän tekemässä. En oo mitään muuta ehtinyt tehdä, ettei ole missään näitä oikeastaan mitään. Halusin on testata, miten tää toimii, mutta siis tää vähän vaihtelee aika yllättävän paljon, mutta se mitä tää oikeesti vaati, oli niinkö... Mä et sä voi näyttää, jos mulla riittää sitä tavaraa. No mulla ei riitä, mutta se meni suunnilleen just tyyliin näin. Tässä keskellä oli tänne dirt-palikka. Ja sitten mitäs muuta. Näin. Ja sitten tässä yllällä allalla oli mustekalossa saatava sitä mustetta. Ja nämä oli näin ihan just tälleen tasolla. Eli huomatte, että tätä saa punaista ruususta, tätä saa kaktuksesta ja tätä saa keltaisesta ruususta. Että ei mitään kovin mullistavaa. Niin sitten siitä saa 9 kipalta tätä ja tällä pystyy tekemään tällaisia... Tällä mikä oli Secret Doors, joku vastaava modi, niin pystyy niinku tekemään tällaisia valejuttuja, että pystyy niinku tällaisen torsliverin tekemään. Eli se on nimensä mukaisesti tällainen torsilta näyttää, ja siinä toimii niinku tors, mutta jos sä painat oikeita klikkejä, niin se niinku vettää. Niinku, se on niinku leveri käytännössä, se on vaan torsinäköinen leveri. Ja sitten saa tehty tällaisia jänniä oviakin, tää niinku naamioituu siihen, mikä siinä vieressä on. Tosi siisti systeemi. Kasi, jos haluaisi tavata meikäläistä tuolla kaivoksessa, niin lähdetäänpä siellä päin käymään. Tosiaan ehkä huomaat, että tämä peli saattaa pyöriä vähän smoothimmin. Toivon mukaan ainakin. Mä asasin Optifine, niin ainakin meikäläinen huomaa selvän eron, että peli ei pätki enää niin lähellekään niin paljon näillä tietyillä alueilla. Ja muutenkin FPS on tietenkin isompi, kuten huomaatte, mutta jos niin, no, en mä muista, jos mun aikaisempaa FPS, mutta FPS on kyllä isompi. Sekä tämä pyörii paljon smoothimmin, ei ole enää sellaista ihmeellistä pätkimistä. Niin, tämähän oli sellainen lagitsunki, kyllä tämä nyttenkin täällä vähän lagittaa, mutta varmaan, kuten huomaatte, niin ei niin paljon, vaikka kyllä senkin huomaa tietenkin. Joo, lähdetään käymään siellä tunnelissa. Kuten oli tarkoituskin. Tämän voisi muuttaa vähän lähemmäs tuolla tapa noin. Kaseli, jos ajattelit, että me voitaisiin tehdä tuollainen tänne tunneleihinkin tällaiset pulveriseria tai redstone furnace ja vettää tältä kaupungista kylästä niin sähköjoholla se sähkö sinne, niin ei tarvitse hiiltä tai vastaavalla tuhulaamassa koko ajan, niin kuin me ollaan aikaisemmin vähän jouduttu tekemään. Katsotaan, juostanpa sinne päin siis. Mä voisin muuten samalla ottaa tavaraa mukaan, niin mä saan tehtyä lisää ihmeen camouflage-pästiä. No itse asiassa mä en tarvitse mitään, mutta kun mustekaloja ja sitä mustetta, ja niitä mustekaloja on tietenkin vaan vedessä, niin ei mukaan tämän näitä nyt ottaa. Nuohan saa muutenkin jossakin 5 sekunnissa haettua noista ruususta, kun niitä spawnaa vähän joka paikkaan. Olisiko se Kaselius täällä? Kaselius, ootko täällä? Kaselius! Ei ainakaan näytä olevan täällä. Sanoin vähän ennen kuin aloitin kuvaamaan, että olisi täällä päin. Halliopark. Hihi. Missä sä oot? Kellari? Ja se koste häipynyt täällä tässä niinku minuutin aikana. Sanoi silloin vähän niin kuin mä aloitin kuvaamaan niinku joku 30 minuuttia, niin sanoi, että se on täällä. Sitten mä lähdin tulemaan tänne päin, niin se ei enää olekaan täällä. Missä vaiheessa se on mun ohi ehtinyt mennä? Kunnon taikuri perhana. Tulee minun kellari. Katsotaanpa, mä sen nyt kiinni. Mieltä tältä päästään pois. Näin, voitais muuten katsoa, että mitä muita modeja tässä, tai mitä muita tavaroita tässä Secret Doors-modissa, niin voitais tehdä joku sellainen salahuone itsellemme, tai kun vastaavatta, mutta ei välttämättä huomaa se olemassaolo. Mä saan heti sellaisen jännä idea, että voitais tehdä Steel Doori samalla periaatteella niin kuin tuo mun Wooden Door. Mutta ihmiset, niin kuin, tuossa niin kuin Wooden Doorissa on nyt aika selvä, että se on feikki ovi, mutta se on sellainen Steel Door, joka näyttää puulankulle, niin sitä ei voisi avata, kun right-klikkaa. Sitten tekee sen torch-leveri siihen viereen, niin pystyy niin kuin avaamaan se aina silleen hienosti. Varmaan kävikö toi kovin selväksi, mutta eiköhän se. Mutta joo, kato, Kaseliuskin on täällä. No niin, morro. Terve. Joo, mä löysin jotakin rakennelmaa tuolta maalta. Joo, mä muuten sain tällaisen uuden hienon hatun tässä. Nyt muistan, että tuossa, kun mä lopetin viime kuvauksessa, mä kävin tappoa sen kuin skeleton, niin sillä oli tällainen hieno kruunu, niin mä otin talteen ja pistin pää. Itellä taas vanha kirves täällä. Vanha timantin kirves. Voisi muuten superihan sanoa, että se on päivittelyssä se enchantauspaikka, niin me saadaan nyt päivitettyä nämä meidän työkalut, jos me halutaan ja on leveliä. Ei, mitäs täällä tosiaan haluaisit, mitä sä haluaisit tehdä? Mä tekin tämmösen mainin tänne, mutta
Ootko Optifinea asentanut? En ole vielä. Erittäin hyödyllinen. Niin se pätkiminen, mitä aikaisemmin esiintyi, niin se on todella paljon vähentynyt. Löysin justiinsa tuommoisen. Eikö se missä me Superin kanssa käytiin? Eikä toi Power Ore. Eikö joo, taitaa olla. Siis tää on se Super, se missä... Ei väärä parvara. Aa, joo. Tää on se Superin paikka, tai se... Superin no. Kaivos. Satuttiin tänne. Joo. Mä et pysty... Osaisitko sä, halusitko sä, pystytkö sä, jaksatko sä, että täällä, täältä siellä saa niinkö tunnelia sinne... toiseen tunneliin. Voisihan sitä vääntää. Se niin pystyisi täältä maan alta aina silleen hienosti, kun jaksaa ja haluaa, niin juoksemaan sitten. Tarvitsisi tulla maan päältä lähteä hihuloimaan. Ei läpä nyt jumita blogissa siellä hahmoni. Kunhan vaan tietäisi, että missä päin se on. Joo. Se on mut ihan hyvä. No mä sanon sitä mainasta tästä vaan eteenpäin niin tietyn määrän. Vaikka se, mikä tuntuu sopivalle, sitä mä käyn nyt vasemmalle ja lähdet mainaamaan suoraan. Niin kyllä, eiköhän nää törmää johonkin osaan sitä tunnelia. No, vedetään vaikka tästä näin. Joo. Ootas. Siitä vaan. Kato mä ite katon, että... Muistatko sä se Secret Tours mod? Tai sen... Lupa. Sen, muistatko sä sen modin, missä mä sain nuo puuhommat? Sen valepuoven. Joo. Mä ajattelin, että vois testata sitä modia taas, tai niinku mitä muuta sillä pystyy rakentelemaan. Sitten mä lähden sitä hihuloimaan sää. Me varmaan näemme kohta puolin taas. Joo, elikäs mennään tän ylöspäin. Takas lähdetään käymään meikäläisen talolla taas. Kuulutsäkäs edes vielä mua? Kuulen. Okei, joo. On tulossa. No, mistä tältä? Niin, tältä pääsee pois. Pitää kyllä itsellekin tossa se kaivos tehdä tänne, niin pystyy mainaamaan shaiparaipaa ja raipaa haipaa. Okei, kyllä. Löytyy kupari aika reilusti. Jep, talteen vaan. Kaivos ja ruuan kuivattamo, kyllä. Tältä taitti päästä meikäläisen taloon, jep. Joo. Olis kyllä Osmiimassa tehdä kauan tavaraa ensin tota sen, koska se Osmi on kuulemma timanttia parempaa. Mä tosiaan kuvailen useamman videon tässä aina kerralla, niin sen takia mä ehkä teen kommentteja heti niinku tekemään. Tosi heti kun mä tietenkin luen sen, mä pyrin tekemään, se on joku järkevä ehdotus, mutta mä en niinku heti välttämättä seuraavan osansa tehtyä, koska mä kuvailen monta osaa kerrallaan nyt. Tuli varmaan 5 osaa yhdeltä kerralta. Niin, kuvailen monta osaa kerralla kun jaksaa, koska se on, miksikäs ei. Se on hauska, se on meikäläiselle hauskaa, ja tekin saatte lisää sitä materiaalia katsottavaksenne. Terveisin suomen kielellä, kun on näköjään päyttänyt meikäisen crafting tablein täällä. Joo, superi teki se. Mä laittoin vielä näitä lasipaneeleita, kannattaa katsoa tuota ylempääkin. Joo. Meikäläinen katsoo kohta, voisi tehdä rautasen oven äkkiä. Tarviiko se jonkun buttoni, että se toimii? Ai mikä, rautanen ovi? Niin. Joo, rautaovi tarvittiin. Buttoni tai leverin tai vastaava. Redstoneen virta. Mutta tää on mun mielestä tosi siistin näköinen, että silleen tosi siisti systeemi. Oh. Ja niinku, jos katsotte tarkkaan, niinku tää on kiinni tää ovi, tai ylipäätänsä auki, niin se Minecraft näyttää, että se on ihan perus lank, awkward blanks, tai tää no more items mod. Niistä ei voi edes päätellä, että siinä on ovi, se on muuten ihan tyhmää. Sitten kun katsoo ylös ja alas, niin se näyttää, että siinä on 2 erillistä blokkia, jos katsoo näin. Niin tulee nuo ääriviivot näkyviin. Jännä tosiaankin. Jep. Se on toimiva systeemi, mikä siinä. Mä menen sulattamaan näitä kupareita sun muuta, mitä mä sain tulta. Joo. Mä itse täällä rakentelenkin sitä, mikä tulee mieleen. Tähän voisi tehdä. Tässä on tällainen ikkuna. Mitenkä tässä voisi tehdä? Olisiko hei? Tähän voisi muuten pistää tällaisen hieno systeemi. Näin. Katsokaa nyt sitä. Siinä voi tietenkin näin tehdä, mutta en tiedä kuinka moni sellaistakin keksii. Sitten voisi nopeaa. Onko mulla torcheja mukana? Onhan mulla näköjään. Näin, voisi tehdä tällaisen hieno systeemin vaihdon noiden paikkaa. Se pitää vissiin tehdä tuolla... Haluatko niin, se taisi olla torsi oli ylläällä. Vai läpä nyt leipäällä kräftäämään, en mä sitä halua. Hut. Okei, se vissiin pitää tehdä crafting tableillä tuo resepti. En tiedä miksi, koska yhtä paljon tilaa se vaatii. Eikä ole se pitää olla näin. Mitä? Tehdään ihmettä. Sen pitäisi toimia, mutta miksi se toimii? Onko ne vaihtanut sen reseptiä sitä? Jaa, se on Redstone Dustia, mitä se nykyään käyttää, eikä tätä camouflage-pastia. Okei. No sehän selittääkin. Eli tällainen tähän ja tollanen tuohon. Noin. Secret Doors mod. Sen pitäisi näyttää ihan tavallisella. Katsotaan. Jep. Okei, cool, se toimii. Mä pistän sitä vähän ylemmästä. Näin toimii se silloin. Toimii.
Okei, mä voisin tehdä tänne jotakin pientä, hienoa, hyvää, hauskaa. Tain. Mä tällainen aluksi tänne. Näin. Mä mietin tässä suhteen jonkun sellaisen yksityisen huoneen ja sitten tota ehkä jonkin kaivoksen sellaiset tikkaat. Näkyykö tässä muuten? Se on vähän ohuemman näköinen, kun tarkasti katsoa. Joo. Mitenhän se saisi maskeroitua tämän silleen tuolta ulkopuolelta, että ei välttämättä tässä huomaisi, että täällä on tällainen erikoinen homma, kun nythän se paistaa kyllä aika selvästi läpi. No mun on varmaan pakko tehdä kuitenkin ainakin näin. Meni pyrit sinne. Noin. Tällainen pikkunen systeemi. Näin, saahan peitettyä. Tää alue mulla tää puukin loppua, mutta aika nopea, nytkö miettii. Näin. Älä hoi. Teka, kellissä. On mulla yhtä lankkua? Ei. On mulla kaksi lankkua, mutta ei se riitä nyt mihinkään. Näin. Tuonne tollanen ja katolta voin käydä viimeistelyssä tämä homma kohta puoli. Okei. Tuo ei siis toimi. Tehdäänpä muuten ilman useampaa redstonea en. Tehdäänpä tuonne toisellakin puolelle tollanen samankaltainen systeemi. Eli otetaan tästä redstone näin, yksi kipale. Tortsi tuohon ja tota, tämä ylös. Se olisi toisinpäin. Näin. Uppa nyt sieltä. Näin. Noin. Ovi auki. Ovi auki. Hopa ääränpäin. Ja sitten tähän tällainen. Näin. Okei, näin ei vissiin toimi yhtä aikaa. Testataanpa, jos mä pistän tämän NS päälle ja laitan tuota. No joo, tuo on vähän monimutkaisempaa, mutta kai sekin käy. Käy sä muuten sitä puuta hakemassa. Hei, Kaselius. Nee. Onko täällä sänkyä missä? Ei satu olemaan, sun pitää varmaan rakentaa oma. No mä kai sen kattoisiko super... mitä se rakennettiin? Kaan, katsotaas. Vai eikö se vaatinut villaa? Muistaakseni, mulla on ainakin sillä kaivuksessa jonkin verran. Kuusi villaa. Olisiko sulla sattumasi heittää, kun mulla itsellä muistakin olko? Mulla on kaivuksessa 4 mustaa. Mullakin taisi olla 1 tai 2 mustaa. Muistaakseni oli, mutta en mä näe tankaan täällä. Vaikka ostanko katton kaivukselta, jos löytys. Hetkinen, mehän voitais katsoa sitä mun kaivuksessa tänne koordinaatit talteen, niin me voidaan sitten tarkistaa se tunneli, että missä kohdalla se on. Joo. Mutta eikö sama käy katson tuota silleen, että mennään sinne kaivoksen tai sinne tunneliin, otetaan sieltä jossakin seinästä koordinaatit, niin sä voit sitten niiden mukaan tähätä sitä sun kaivamista. Joo, varmaan. Niin, no katsotaanpa, mä käsin superin talossa nukkumassa tai jotakin, ei oo näitä mopeja häirittämässä. Siis samalla, onko tää osmiumia täällä? Omassa talossa. Joo, no mä menen nukkumaan, käyn sieltä, mulla on tässä tunnelissa, niin käyn. Joo. Älkää, se on pitänyt rehuko siellä täällä, yritetään nukkua niinkö jotkut ihmiset päivällä. Mä disconnectan, kun mä en pysty. Ok. Noniin, pääsee takaisin. Tuossa se osmiumista kerätä tavarat ja sitten ensintä tänne. Näin. Sinne menee zombit. Pahoittelen ne zombit, että saa hyvät nahat. Mitä ihmettä, kuka riehuu? Hei, tuolla zombilla hieno hattu. Eli tuossa on tuolla Leather Cap. Ihmettä, tässä pelissä voi tappaa vauva zombeja. Yleensä peleissä ei mitään vauvaa voi tappaa. Ihan siis Falkin Dedisekkään harvempi. Ei ottanut lapsi zombeja näkyä ihan nyt. Näin, sano. Näin ohi menee mainittuna. Näin, että Homecraftissa tulee Angry Zombi. Tepatusloota. Mitäs täällä on? Perussaipa. Lähetäs pois. Menepäs kiinni. Noin. Tää ei oo jostakin syystä vieläkään linkannu. Ei puppetakin. Haloo? On tää linkannu. Miten? Mulla ei näyttäny sitä. Ei se näy, mutta kuuntelepa. Se ihan selvästi kuuluu ainakin meikäläinen kuuluu. Joo, nytte. Joo. Voisi tää osmiumia tosiaan mainita. Missä nää on siellä? No niin, sitä sanotaan, että siitä saa tehtyä parempia kammoja, mutta katsotaan, mä wikiä yritin katsoa, niin siellä ei lukenut mitään. Että siinä luki, että se on hyödytön ore tällä hetkellä, mutta kai en ole sitten päivittänyt sitä jossakin vaiheessa, en tiedä. Joo. Sitä itse modia siis. Itellä ainakin stäkki niitä. Stäkki? Missä niitä löytyy? No mä vaan ihan randomisti oon löytänyt niitä. No mennäänpä tätä alaspäin. Jos katsoa, kun mä itse tajunnut tallut, niin muistaakseni en. Onko no täällä mitään sulatettuna? Ei. 66 osmium ingottia. Holy shit, mä en sulla häntä paljon.
Haluatko sä luopua niistä vaikka, enkä mä ite etsii? Voin mä antaa puolet vaikka. Okei, sitä saa rakennettua jotakin. Mä ajattelin, että mä en rakenna haku siitä ja en saattaa sen. Katsotaanko meitä kusetettu. Kiitoksia. Eli missä mulla on? Tuossa on crafting table, on mulla tikkuja. Ei, onko mulla puutakaan? Täällä on rupperwood. Eikö on tuossa jotakin lankkuja? Pitchwood. Etäänpä tehdäpä pari tikkua niistä näin ja sitten katsotaan onnistuuko craftaaminen. Eli osmium ingot näin. Okei, siitä sai jonkinnäköisen hakuun. HP 500. Okei. Aika nice. Katsotaanpa. Me mainitaanpa jotakin. Mitä tässä uskallas mainita? Tämä. No on tää kyllä aika perhannan oppia hakku kyllä. Voisi itekin rakentaa. Ootas. Tässä muutama halusin rakentaa tästä. Vaikka mieka. Samaan tien kun nyt ollaan vauhissa, niin rakennetaanpa miekkakin tässä. Noin. Pistetään tää vanha mikka tallateen tänne. Hieno on timanttiarkku, joka on jo täynnä. Siinä on timanttia. Hihi. Joo, eli tänne pitäisi saa sähköä. Niin, me katsotaan muuten koordinaatiota ylös. Käypä näin. Kaselius. Joo. Mä otin tuosta jonkinnäköiset koordinaatit, niin yritä sitten, kun sä sitä tunnelias laajat, niin nuitten mukaan lähteä mainaamaan. Selvä. Niin, mehän tultiin täältä sitä villa hakemaan, niin löytyykö sulla? Mä katson äkkiä itselle, että mä mulla täällä arkussa. Mulla on 7 kipaletta. Joo, mulla on 2, niin heitä mulle vaikka 4. Vähän saman tien nämäkin pois. Eikö sulla mustaa villaa? Joo, musta. Joo, kiitoksia. Eli jopa mistä täällä? Tuossa crafting table, ja se oliko se näin? Black Coach, no toi kyllä se mitä mä halusin, tässä mä teen näin. Black Coach vielä, miten sä sen tehdä? Onko sitten valakosta? Vissinkin, no tämä saa kelevata. Tää ei kyllä oo sänky, mutta... Okei, okay, no nyt meillä on sanota, että nyt meillä on sohva, mutta ei sänky. No, pikku vikoja. Hienoa, mä jään jummi, eikö mä noin mä pääsin pois. No ihan sama, joo, mä käyn kattomaan täällä osmiumia. Juu. Muistaakseni täällä oli. Samallahan me tehdään hyvä testi, onko tää Optifine kovinkin paljon auttanut tähän pätkimiseen, mikä täällä tietyllä alueella. Täällähän pätki. Pätkiinkö sulla tässä alueella nyt? Pätki. Mulla ei pätki, tai siis pätki vähän välillä, mutta tosi silleen ei niin paljon kuin aikaisemmin. Toimii tuo modi Optifine jotenkuten. Kyllähän tässä välillä sitä pätkimistä huomaa, mutta kuitenkin vähemmän. Ai perhana, tuo mainiturtle voisi yrittää saattaa toimimaan. Hetkinen, katsotaan sitä karttaa, sillä on näköjään joku tunneli taas lähistöllä. Niinpä, mutta onkin tuolla vähän kauan. Mainitapa suoraan oikeeseen suuntaan. Mä en halua tätä mun hakkua kuluttaa, jos mä en saattaa sieltä, siihen tulee joku Fortune, niin se on jo lähtökohtaisesti huonompi kuntoinen. Selvä. Mä kaisin katsoa täällä äkkiä ympärissä, että onko täällä osmiumit jotakin vastaavaa, niin sitten saa, voin craftata toinen saman tien. Tänä onhan monta ingotteja, mutta ei nytkään kannata lähteä tuhulaamaan ihan turhaa. Ei täällä ainakaan täällä yllällä näitä olevia. Joo, tuppa tänne. Joo, mä tuun tänne, sinne. Okei. Okay. Kultaa, hienoa. Yellow riittiä, sitähän vissiin tarvittiin, superi ainakin tarvittiin. Täällä on joku käynyt, by the way. Onko? On, kato täällä näitä tortseja valamina. What? Kenenköhän tunneli, kenenköhän kaivoksemme onnistuttiin tulemaan? Täällä on obsidiania. Selvästi cobblestoneista tehty tie niin ihan jonkun ihmisen tekemänä. Torchekka ei pitäisi luonnostaan spawnata tänne. Oltaisiko me tultu johonkin superin kaivoksen? Katsotaan päästä me pois tuolta. Sillä jos tää toimii, niin mehän ei välttämättä tarvitse sellaista tunnelia tehdä. Nee. Tai onhan se tietenkin hyvä siinä suhteessa, että... Okei. Okei, tuolta ei näyttää pääsevän mihinkään. Siinä suhteessa hyvä, että kuitenkin saadaan nopeampi reitti, kun tämäkin näyttää aika sokkelta, kun tätä ei tehty sellaiseksi itse reitiksi, vaan pikemminkin kaivokseksi. Mainottaisiko ylöspäin, niin sitten päästäisiin. Oot käymään täältä, mieluummin täältä päin mainamassa ylöspäin, kun tää on lähempänä sitä kyllää, tämä puolisko. Joo, mä oon jo ihan tuossa ei kyllä ulkona tästä. Katsotaan, kun kauas me päästään ihan juoksemalla, niin nähdään siitä. Ihan erikoisen näyttää, että kukakohan täällä on käynyt mainailemassa. Tuonne ei ankaan vitti lähteä juoksemaan.
Ehkä, että jos joku on täällä mainannut, niin se on kyllä tienkin tehnyt itsellensä pois. Kinen. Ei tuosta kannata pääsevän. Täältä. Ei. Tähän ihmettä. Onko tässä joku superin kaivos, niinku aikaisempi kaivos? Mietin. Ei tää ainakaan minimappi näytettä, että tänne on jotain tietä rakennettu, eihän. Ei. Tähän ihmettä. Ei kyllä nää. Hetkinen. No. Tän. Tää ei mitään. Jotakin kartta sekkoile. Okei, no tota mennäpä sinne. Mä annetaan vaan suora tie ylös. Tai mä annetaan tie pois täältä, mutta täältä ihan reunasta, oikeasta reunasta niin sanotusti, niin me päästään mahdollisimman lähdestä kyllä, että missä me täällä päin. Taitti olla. Mennään vielä. Otetaanko obsidiania? Eikö joo, se tarvii diamondia? Joo, no siis tähän osmiumihan pitäisi periaatteessa saada se rikki ja tuokin, mikä sulla on, mutta ei sitä kannata yrittää, ellei nyt tarvita. Mutta tästä ylöspäin, tota, onko mulla hetki, eikö mä voi itse hetken, mä huomasin, nyt vasta huomasin muistin, että mulla on se toinenkin hakku. Eikö täällä on joku tie? Onko? Täällä ei ole torcheja vaan käytetty, niin täällä ei vissiin kukaan käydy. Onko? Nyt käy. No nyt on. Ei tuolla kuin isompi kinne. Tunneli. Täällä on Endermanin näköjään. Äänen perusteella. Petolliset Endermanit, perhana. Tota, tullaan kohta kattoon tää uusi, näkyvästä siellä talossa ensin. Joo, eli käs. Ai perhä, mistä mä otan? Ai niin, mulla on ukolon nälä, eikä pitää äkkiä syy, hetkinen. Yhtäkkiä alkaa vaan HP mennä, mitä ihmettellä tapahtuu. Om nom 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 nom. Mä aletaanpa tästä tie ylöspäin. Haluaisin ensin tota meikäläisen pikkaaksenkin vielä tässä, kun kerkiä. Mulla on monta tortseja mukaan, katsotaas. Mulla on itellä melkein stäkki. No, mulla on 30 tortseja, mitä mä nopea vilkasin tuossa, mutta katsotaan mihin päästään. Ja siinä on rautaa. Nää, onko täällä mitään lisää rautaa? Ei tai... Tää no ehkä se on, mutta en nyt jaksa alkaa sitä kattomaan. Ei. Ei oo raudalle ihan vielä tarvetta. Silveriä, sekin on ihan jees. Orea. Ei, nyt löytyy safiiriä. Katsotaan talteen nämä. Tää safiiri on kyllä ihan hemmetin hyvää, täytyy sanoa. Täytyy myöntää. Oh. Vaikkei se kestäkään niin pitkään, mutta... Jep, ja lyijyäkin löytää. No kyllähän tää nyt sinänsä aika pitkään on kestänyt. Meinaa, mulla on ehkä 1-2 kertaa hajonnut nämä työkalut. No itse onkin vähän enemmän pellalle tällä, että... Niin, no se on kyllähän... Sen verran tavaraa on mennyt itsellään rikki, että... Sinä senkin ahkera mainari. Ei, nyt löytyy lyijyäkin. Ja täällä, hei, nyt tää jatkuu vissiin tää kaivos. Sinäkö heitit tän tortsin tän näköjään? Joo, mä heittin sen. Mä hetkin katsoin, että jatkukaa se aikaisempi kaivos, minkä mime osuutti. Meillä on Y30. Eli mä laitan vissiin kohta olemaan, kun lähdellä maapintaan. Mä en kyllä muista, mikä Y on se maapinnan Y, mutta... Taisi olla jotakin 60. Joo, eli matkaa löytyy vielä hiukkasen verran ainakin. Hei, nyt löytyy kuparia. Otetaanpa mukaan. Tästä voi olla hyötyä, kun mulla ei muistakin itsellä ainakaan liian paljon kuparia ole. Ja lyijyäkin löytyy samalla, niin... Tähän putket tehtyä. Hiiltä löytyy reilusti. Jep. Tää hiilikko ihan jees, mutta nyt kun me aletaan saamaan koneita, jotka toimii sähköllä, niin ei ole niille niin paljon tarvetta. Tuukko tänne? Haluatko sä mainita nuo vai? Voin kat minä. Okei, mä katson nopeaa, onko täällä ympärillä mitään. Okei, ei tää kuparilla enempää, kun se pari on paljon, vaan sitä kolmekin paletta. Otetaan nämä mukaan silti, kun tortseit tarvii, niin... Joo, no tortsit on tarvii aina, ja tortsit tarvii, niin se on ihan jees. Tehdäänpä vaan näin, mutta sä pystyt kiertämään, kun mä lähden jatkan tätä tietä. Näin. Ja nyt me vissiin lähestytään maanpitoa, kun alkaa tätä dirttiä kyllä näkymään täällä. Jep. Ja näköjään löytyy lisää osmiumia. No nyt löytyy osmiumia muuten. Hiiltä löytyy kyllä aivan saakelisti. Joo, mä otan osmiumit ja pauksit talteen, vaikka mä en tiedä mitä pauksitilla tekee, mutta kai siitäkin jotakin hyötyä on. Tämä vitti sieltä pois. Dirttiä varmaankin. Eikä mä en sano osmiumia. Tää muutakin heittää menemään. Mitäs mä vitti sieltä menemään? Rakkaa lihaa. No mä tätä yhden tikun menemään, mä sitä nyt ainakaan tarvitse. Noin. Tuosta. No niin, että hitto kyllä lappi. Ospa nää hakutkin näin nopia kuin nää lapiot. Suomen kieli on paras kieli. Ei lisää rautaa.
On kyllä hirveesti sitä hiiltä, kun näin vieläkin täytyy olla siellä alla. Joo, en mä jaksanut enää mainata sitä, se oli... Oliko niin paljon hiiltä? Oli. Mulla on... Mekö... Sori. No ei, ei mitään. Mulla on stäkki hiiltä. No niin, sillä saa vaikka mitään aikaiseksi. Lisää kupaaria, tuo on pakko ottaa talteen. I like kupari very much. Näin, eikä siinä ollut ne. Ei. Oi, sori taas. Ei mitään. Osmium. Kaikki lähtee mukaan. Noin, sain. Enköhän tuossa ollut kaikki, mitä siitä suolesta lähtee irti. No niin. Kuinkahan kauan me vielä joudutaan mainaamaan? Meinaan meillä on yy nyt on... Nyt näkyy jo maanpinta tuolla. Joo, yy on 58. Niinku tuossa kartassa. Joo, ota, jos sulla mahtuu jotain nuo ihme systeemit, mitä mä annasin mukaan. Joo. Mulla itellä inventori ihan täynnä. No nyt näkyy tuota ruohoakin tuossa yläpuolella. Jaha! Huomaatko missä me ollaan? Superi farmilla, perhana. Ei se oo kovin iso matka sitä meidän mainilta näköjään. Ei mikään liian iso. No niin, eikä superia haittaa, jos me tällainen pikku muutos tehdään. Tuski, tuski. Näin. Nyt kun me ollaan muuten täällä, ei voisi ensin se osmin pikkaksenkin, mikä oli tarvitsi ensin tätä. Level 30. Unbreakki 3, Flimflam 1, Fortune 3. Voisi itekin ensata tämä osmium. Mikä hitto on Flimflam, jos saa ne kysyä. Katsotaan snopia wikistä. Tiedätkö mitä tää tarkoittaa, kun mulla Fortune 3? Silk Touch 1, Efficiency IV, Unbreakin 3. No niin, nice. Silk Touch, sillä se... Silk Touch tarkoittaa sitä, että... Saa ne kokonaisena. Jep. Ja näin muut onkin varmaan aika selviä. Jep. Ja tää New Flimflam Enchantment. Mikähän tää on tää Flimflam? Okei, näitä Flimflam-effektejä vissi useampia sitten. Eli tuo Flimflam on vaan sellainen yleisnimi näille. Aa. Katsotaanpa. En mä vitti täältä maalta mitään. No pitää katsoa tässä ensi videossa, mutta meikäläinen joutuu lopettelemaan tämän videon tosiaan taas tähän tällä kertaa. Joten kuten tavallisesti, jos piditte videossa, muistakaa tykätä siitä, jättäkää kommenttia alas. Ja ennen kaikkea, muistakaa tilata kanavaa. Mutta ei, pyydämättä puhetta, se on Glyffi. Moro!